Nyt näytän, miten virkataan kori. Tee ensin aloitussilmukka. Virkkaa sitten 3 ketjusilmukkaa ja sulje ne renkaaksi piilosilmukalla. Virkkaa renkaaseen 8 kiinteätä silmukkaa. Ensimmäinen varsinainen kerros menee seuraavasti. Virkkaa jokaisen silmukkaan 2 kiinteätä silmukkaa. Nyt jatka ohjeen mukaan. Jos haluat korista pienemmän, aloita reunojen virkkaaminen, kun pohjaympyrä on mielestäsi sopivan kokoinen. Seuraavaksi virkataan korin reunat. Virkkaa reunan ensimmäinen kerros samanvärisellä langalla kuin pohja. Minä virkkaan nyt valkoisella vain siksi, että reunan muodostuminen erottuisi paremmin. Aloita kääntämällä kappaleen reuna itseesi päin. Vie koukku kappaleen takaa kiinteän silmukan varren edestä kappaleen etupuolelle ja siitä kiinteän silmukan varren yli takaisin taakse. Vedä lanka koukulle ja virkkaa 1 kiinteä silmukka. Uudet silmukat muodostuvat näin edellisten silmukoiden varren ympärille. Jatka samoin viemällä koukku takaa eteen aina seuraavan kiinteän silmukan edestä. Uusi silmukkarivi vaihtaa näin suuntaa ja lähtee muodostumaan pohjasta kohti suoraan ylös. Virkkaa seuraava kerros pylväitä. Aloita kerros virkkaamalla 2 ketjusilmukkaa. Jatka ohjeen mukaan tai kunnes kori on haluamasi korkuinen. Lopuksi virkkaa kantimet. Tee korin reunaan piilosilmukka. Virkkaa 8 ketjusilmukkaa. Kiinnitä silmukat reunaan piilosilmukalla. Virkkaa jokaisen ketjusilmukkaan kiinteä silmukka. Päätä kannin piilosilmukalla. Virkkaa toinen kannin samalla lailla korin vastakkaiselle reunalle. Ihan lopuksi päättele langanpäät pujottelemalla ne silmukoihin korin sisäpuolelle. Kori valmistuikin yllättävän nopeasti. Työn iloa!